Morjes ja tervetuloa Tekoälytestissä kanavalle. Mun nimi on Niittymää Jukka ja tällä kanavalla mä testailen erilaisia generatiivisia tekoälyjä ja juttelen niistä sitten milloin mitäkin. Tänään on vähän enemmän luvassa jälkimmäistä, eli ajattelin sanoa pari sanaa noista AI-agenteista. Niitä on kovasti povattu tämän vuoden 2025 huippuhommaksi, tämmöiseksi trendaavaksi jutuksi ja en ole sitä kiistämässä, mutta mä ymmärrän hyvin, että kovasti halutaan nyt tällaisia agentteja, jotka olisi tällaisia agimaisia, eli toteuttaisi tämmöistä Artificial General Intelligence-paradigmaa, mikä tarkoittaa sitä, että ne toimis enemmän tai vähemmän autonomisesti sitten verkossa ja yleensäkin niin kuin tekisi semmoisia ihmisen kaltaisia tehtäviä itsenäisesti. Tämä on aika paljon vaadittu vielä näiltä nykyisiltä tekoälyiltä. Ne on huikeita. Kaikki mun kanavaa katsoneet tietää, että mä olen hyvin tekoälypositiivinen ja uskon siihen, että meillä on käsissä niin kuin maailmaa muuttava upea uusi teknologia tai erilaisia teknologioita, tekoälyjä. Mutta varmaan markkina haluaa kehitystä nopeammin kuin kehitystä sitten tällä saralla tapahtuu. Kehitys menee hirveätä vauhtia eteenpäin, sitä en kiistä, mutta tällainen agin tavoittelu, niin se saa sellaisia ikäviä lieveilmiöitä mun mielestäni, että sitä agin rimaa lasketaan koko ajan. Varmaan markkinointitarkoituksissa eri kehittäjät haluaa päästä sanomaan, että meillä on nyt agi. Mun mielestäni se vielä, että tekoäly osaa pyöritellä Exceliä tai vaikkapa varata lennot netistä, niin se ei tarkoita vielä, että meillä olisi ihan agi käsillä tai lähelläkään. Mä näen agin määritelmällisesti silleen, että kun se pystyy siihen samaan, mihin keskimäärin ihminen pystyy eri tehtävissä, niin sitten me voidaan puhua niin kuin todellisesta agista. Se ennustaminen, koska nämä tapahtuu, on tosi vaikeaa, mutta jos me nyt vähän katsotaan, että mitä nämä tämänhetkiset agentit on, niin ne on ensinnäkin aika vaikeita rakentaa. Ne haastaa tätä mun mielestäni koko homman ydintä, joka on ollut se, että tekoäly on helppokäyttöistä ja sun ei tarvitse olla koodaaja tai insinööri tai sellaiseksi haluava, jotta sä pystyt saamaan hienoja asioita aikaan. Toki tämä on vaan välivaihe ja ihan varmasti näidenkin agenttien tekeminen helpottuu. Siitä hyvänä esimerkkinä on nyt esimerkiksi vaikka OpenAI:n operaattori, joka on vasta testikäytössä pro-käyttäjille, eli tämä $200 kuussa maksava lisenssi niin Yhdysvalloissa. Tämä operaattori on nimenomaan tällainen helposti ohjattava agentti. Ja sen voi laittaa siis käyttämään verkkosivuja ilman ihmisen ohjausta. Ihminen loppupeleissä päättää kaikesta, mitä sitten hyväksytään ja tehdään, mutta kuitenkin niin, tämä on niinku se suunta, johon mun mielestäni agenttidevaus pitäisi mennäkin. Toki on sitten hyvä, että tällaisille asiaan perehtyville on mahdollisuus mennä niin kuin etukenossa ja sitä varten on erilaisia työkaluja. Google julkaisi tällaisen oman PDF-äisen white paperin agenteista, jossa sitten mallintavat tätä heidän ajatteluaan, että miten nämä agentit syntyy ja niin kuin nähdään tästä kuvasta, niin tämä on melko teknistä
sanoisin, että keskimäärin 95% jengistä tippuu kyllä kärryiltä siinä vaiheessa, kun pitää ruveta tällä tasolla sitten agentteja virittelemään, että haetaan Pythonilla erilaisia paketteja ja ruvetaan inputteja säätämään. Tätä samaa edustaa LangChain, joka on tällainen frameworkki erilaisten mallien kutsumiseen avuksi. Tämä mahdollistaa osaavissa käsissä mielenkiintoisia sovelluksia ehdottomasti ja varmasti, mutta kun tästä nyt ruudulta selaa, että mitä tämä vaatii toimijakseen, niin sanoisin, että jälleen kerran ollaan siinä tilanteessa, että me ei puhuta tällaisesta tekoälyvallankumousta edistäneestä konseptista, eli kaikkien käytettävissä helpolla. Se on enemmän toi OpenAIn suunta on se, mikä mä uskon, että tulee olemaan voittava konsepti, mutta toki näissä välivaiheissa niin sitten on hyvä, että on erilaisia vaihtoehtoja ihmisille. Itse olen vähän ajatellut se myöskin silleen, että Microsofti tässä kohtaa panostaa tosi paljon myös näihin Copilotin agenttiratkaisuihin, ja niissä näkyy ehkä vähän se Microsoftin sellainen tietty perinne, eli mennään ehkä sitten vähän sieltä vaikeamman kautta, jos näin sanotaan, että käyttäjäystävällisyys on näissä perusratkaisuissa hyvin samanlainen kuin nyt ChatGPT-boteissa, niin yksinkertaisimmillaan näiden agenttien tekeminen on niin kuin bottien tekemistä, GPTiden tekemistä. Mutta sitten kun mennään syvemmälle, niin sitten siellä rupeaa olemaan niitä, että käsittele tätä tietokantaa näin ja hae sieltä tätä tietoa ja niin poispäin. Ja jälleen kerran siis se on hyvä asia, mutta mun mielestäni se ei ole se, mikä tulee räjäyttämään botin. Eli tässäkin nyt esimerkiksi vaikka mä oon tehnyt tällaisen testikäyttöön tämmöisen Sherpan AI-agentin, joka käytännössä hakee meidän verkkosivuilta erilaisia tietoja. Mä oon tänne laittanut nyt sitten ison määrän meidän noita verkkosivuurleja, joista se hakee. Tämä toimii mun mielestäni sanalla sanottuna aika heikosti, mutta joka tapauksessa erilaisia agenttiratkaisuja rupeaa olemaan aika paljon eri toimijoilla. Mä itse ajattelen, että se käytännössä se toimija, ketä tekee tällaisten agenttien, eli erilaisia tehtäviä suorittavia algoritmien käskemisestä helppoa, niin se tulee olemaan kyllä varmaan sitten vahvoilla tässä skabassa. Vähän niin kuin semmoista karvalakkimaista esimakua on nyt sitten kaikilla käytössä ChatGPT:ssä noi taskit. Jos nopsaan katsotaan vähän, että miltä nämä taskit nyt sitten näyttää, niin hetki pieni. Hae minulle säätiedot Helsingistä joka aamu 8. Niin silloin kun se on niin tämän tason ohjelmointia, niin silloin mä uskon, että me ollaan niin kuin taas mullistavan paradigman äärellä. Tämä on se lähestymistapa, johon mä itse laittaisin eurot likoon, jos sellaisia nyt tässä olisi likoamassa. Toi agenttiinfrastruktuurin luominen ja rakentaminen, niin se tulee olemaan varmaan niin kuin hyvä bisnes sellaisiin perehtyville. Eli siellä pystyy varmaan tekemään semmoista automatisaatioa, mikä ketjuttamalla niin
poistaa merkittävän määränkin tiettyjä just vaikka markkinoinnin ja myynnin työvaiheita ja sujuvoittaa sitä hommaa ja mahdollistaa sen, että ihmisillä on sit aikaa ehkä sellaisiin vaikeampiin tehtäviin, kuten vaikka nyt sitten ihmisten kohtaamiseen ja neuvotteluun ja asiakassuhteen syventämiseen ja luovaan työhön. Mutta sitten jos mä mietin niin kuin isossa kuvassa, että miten kaikki ihmiset tulee ottamaan agentit käyttöönsä ja me saadaan sellaisia oikeita AI-assistentteja, niin siihen nämä nykyiset ratkaisut mun mielestäni ei vielä tarjoa niin kuin ihan semmoisia lopullisia ratkaisuja, mikä on ihan ymmärrettävääkin. Me ollaan vasta niin kuin reilu pari vuotta eletty tätä tekoälykästä aikaa, eli aikaa, jossa asioita tehdään niin kuin aktiivisesti yhdessä tekoälyjen kanssa. Ja näin, eli niin kuin tavallaan oma ehkä pointti tässä videossa nyt, miksi mä tämän videon tein, oli se, että jos oot tosi kiinnostunut virittelemään agentteja, niin ei muuta kuin sinne vaan syvään päähän LangChaini käyttöön ja niin katsomaan, että mitä kaikkea saa aikaiseksi. Me ollaan silti, kuten sanoin, niin matkan alussa. Se, mitä tapahtuu tässä tulevan kevään aikana, sieltä tulee O3 koko malli, mihin se taas pystyy, nähtäväksi jää. Mutta that being said, niin oma kokemus on, että vielä tällä hetkellä ollaan tosi kaukana agista, jos agi määritellään siihen, että pystyy niin kuin tällaiseen yleisen älykkyyden soveltamiseen niin kuin laaja-alaisesti. Mutta se voi olla, että sisäisesti OpenAIlla ollaan tai Anthropicilla ollaan. Kiinalaisista ei tiedä, mitä ne touhuu ja niin voi olla, että ne taas yllättää yksi kaunispäivä ja sitten pitää arvioida tilanne uudelleen. Hereillä kannattaa olla. Sellaista ajatelmaa tällä kertaa. Ei kai, nähdään sitten ensi kerralla taas ja katsotaan, mitä asiaa silloin on ja mitä silloin kokeillaan. Moikka moi.